nopeasti. Sitten sulla oli noin eri harjoituskaudet, siinä on varmaan offia ja sitten on kilpailukautta valmistavaa ja sitten kilpailukausi. Joo, mä oon jakanut sen silleen, että jos ollaan niin kuin nyt tällä hetkellä, jos lähdettäisiin liikenteeseen, niin voitaisiin miettiä, että on semmoinen ylimenokausi, jos puhutaan ihan tämmöisestä niin kuin kilpailijasta. Niin ylimenokausi, jossa sitten niin kuin pääpaino olisi aerobisen kestävyyden kehittäminen ja sitten ylläpidossa olisi tämmöinen maksimivoimatasot. Mun mielestä niin kuin ympäri vuoden pitäisi treenata maksimivoimaa. Nyt puhutaan ihan vahvin kilpailijasta, mutta monesta muustakin siis. Niin, ettei tehdä niin kuin 4 kuukauden ylimenokautta käydä lenkillä ja ei käydä salilla ollenkaan. Sitä aloitetaan taas nollasta. Vaan niin kuin, että mentäisiin aina vähän ylempää päästäisiin aloittaa, että mentäisiin taas ennätysten ohi. Sitten ylimenokauden jälkeen alkaa semmoinen, jota mä kutsun tämmöiseksi yleisvoimakaudeksi. Ja siinä on sitten tavoitteena niin kuin tämmöisten, niin kuin, jos puhutaan ihan tämmöisistä perussaliliikkeistä, niin niiden niin kuin maksimivoimatasojen nosto, koska maksimivoima on niin kuin varmaan se niin kuin tärkein pohjaominaisuus tässä lajissa. Vaikka se olisi minkälainen Konanin pyörä tai Hercules Holdi, se kisasuoritus, niin siellä on se maksimivoima pohja, se reservi siellä on helmetin tärkeä. Että se, että jos et saa vahva, niin et sä sitä Hercules Holdiikaan saa pidettyä, vaikka sä olisit kuin kestävä, jos ei sulla ole yhtään voimaa. Niin tavallaan haetaan sitä ihan normikyykyillä maastavedolla ja punneruksilla sitä semmoista maksimivoimaa siinä ja yleisvoimakaudella. Ja siinä sitten ylläpidetään aerobista kestävyyttä ja tarvittaessa sitten vähän noita lajijuttujakin. Riippuu vähän, että jos mietitään nyt vaikka Savolaisen Ari, niin se kilpaili joku, kuinka monta kertaa se kilpaili tässä, mutta hänelle kun mä suunnittelin ohjelmiin, niin mä en laita ollenkaan lajeiselle. Ihan siksi vaan, että ei se, ensinnäkin kun se on niin kokenut, niin se ei tarvi. Sitten toiseksi niin se saa palautua niistä ja myös korvien väli palautua niistä, koska mä tiedän minkälainen se kisapreppi on sitten, että sä hierot niitä samoja lajeja sitten, kun sä kilpailet vaikka 3 kertaa ja sitten siellä on aina akselipunnerus, niin kyllä mä sanon, että sen 3. kisapreppin jälkeen alkaa se akselipunnerus tökkiä aika paljon tai joku farmarikävely tai mikä onkaan. Niin siihen tulee sitten tarvittaisiin niitä lajeja, mutta ei läheskään kaikilla. Sitten tulee lajivoimakausi, jossa sitten tavallaan ylläpidetään näitä saliliikkeitä, niiden maksimivoimatasoja, ja sitten yritetään parantaa niin kuin vahvin lajien maksimivoimatasoja. Eli tarkoittaa käytännössä isoilla painoilla tehtäviä kävelyitä, lyhyitä matkoja, ja jos grippijuttuja mietitään, niin ihan niin kuin maksimivoimaa otevoimassa kehitetään ja tällaisia juttuja. Toki se on paljon niin kuin maksimivoimaharjoittelua siis salilla ja näin, mutta otetaan tosiaan mukaan näitä lajeja siihen sitten. Sitten kun mennään lähellä sitä kilpailukautta 1-2 kuukautta ennen kisaa, niin sitten on tämmöinen kilpailun valmistava kausi, jossa ylläpidetään lajimaksimivoimaa ja jonkun verran sitä yleistäkin maksimivoimaa. Ja sitten treenataan käytännössä niitä kisasuoritteita, että jos nyt mietitään vaikka Karkkilan kisaa, missä toki siinä on paljon niitä maksimivoimalajeja, mutta sittenhän niin sirkuskäsipainolla toistoja ihan aikaa vastaan ja pitkiä sarjoja ja sitten vaikka se viimeinen laji, missä on se yhdistelmä, niin sitten sitä tehdään ihan kokonaismittaisena vaan, että tähän asti tavallaan ollaan ylläpidetty niin sitä aerobista kestävyyttä ja nyt sitten tehdään tämmöinen aerobinen kestovoima 1-2 kuukautta ennen kisaa. Niin toivon mukaan se aerobinen kestävyys, joka on hankittu ja ylläpidetty, niin on riittävällä tasolla, jotta me saadaan siitä kestovoimajaksosta sitten kaikki ilo irti ja toivottavasti ollaan siellä kisassa sitten kestävämpiä ja vahvempia kuin koskaan ennen. Tämä Kyllä, oli tällainen lyhykäisyydessä. joo. Se oli hyvä kiteytys tuosta. Ja sitten se oli tuosta eri